Su näitis on just niin läski, et se syö synttärin kakusta kynttilätki. Ennen kuin sun äitis nukkumaan laittaa, se on niin hirveän näköinen, et sen on pakko meikkaa. Se nielee tyyny, jos se kääntyy yöllä toisinpäin. Sun näitis ei hissi vie ainakaan ylöspäin. Sun näitis on syömässä aina, joulukinko syöty jo toisena adventtisunnuntaina. Sun näitis muistuttaa sikaa, se kääntää vaatteet toisinpäin, jos niihin tulee likaa. Se ruukaa paljon kaupungilla reissaa, ja ostoksensa se kantaa silmäpusseissa. Äitis katsoo kieroon, katson häntä vinoon. Äitis on painonvartija, se on laihtunut 0 kiloon. Sun äitis on tätä, ja äitis on sitä. Äitis on niin karu, etten kerro sun isästä. On niin iso pää, et se pöytä liinaa huivina käyttää. Sun äitis on todellakin niin lihava, et sille piti 3 hautapaikkaa varata. Sun äitis käyttää hammastikkuna männyn oksaa. Äidille se ei anneta henkivakuutusta, koska äitis selän takana on Osama Bin Laden. Äitis lempinäyttelijä on Christopher Lambert. Äitis ulkonäkö vertaa paine ja sune. Äitis takii en usko sisäisen kauneuteen. Äitis juomiseen on nyt loppu saatava. Se lähtee kaato paikalle pelkästään kaatamaan. Äitis lattialla kykii ja pohtii, tuleeko pistokeysiin se sähköposti. Äitis ei oo atleetti, äitis on kotletti. Äitis kengän numero on se painoindeksi. Äitis muistuttaa tuupakkii, kun ei näyttää kuolleelta kummatkii. Äitis rinnuksilta ruokatahroja löytää, siksi äitis lempinimi on seisova pöytä. Äitis täs riimittelen, kun minä tunnen sen. Ai sinä tunnet sen? No vittu en. Äitis on loppu vastus pelkokertoimessa. Äitis lentä sekana ulos Big Brotherista. What you say?